Joko hite kuningaspermaa tänään ruskittu pitki seiniin ja hutsu pistetty kiljumaan. Jos ei, niin mieti näitä tonnikeijuja ja ota kyrvän kähteen ja laita vähän rasvaa ja runkkaat. Varmasti rentää pitkälle, kun ajattelee näitä tonnikeijuja. Mieti, joku olisi sellainen. Siinä on hittäyty olet, jos saa pieni kokonen. Sä vois vittu murskaantuuhin alle, saatana. Erittäin hyvää nautintoa sulle. Runkkaa sitä kyrpää nyt ja ruiskit taas se ferman sinne. Vaikka telvihyö ruutuun.